Moikka! Tänään me ollaan täällä Forssan ammattiinstituutilla. Käydään vähän katsoa, että minkälaisia aloja täällä on ja mitä kaikkea täällä voi opiskella. Oi! Moi moi! Hei, mihin me nyt tultiin? Te tulitte nyt rakennusalalle, eli olette tässä meidän työsalissa. Ja tässä on nyt työsali on tyhjä, eli autot on ajettu pihalle ja kohta lähdetään eri puolelle Forssaa eri työmaille. Eli täällä pääsee ihan oikeasti tekemään niin kuin käytännön hommia? Kyllä joo, että vähän vähemmän ollaan niin luokkaopetuksessa, että käsillä tehdään ja siinä opiskellaan sitten niin rakennusalaa. Hei, mihin me nyt tultiin? Te tulitte Forssan ammattiinstituutin sähköosastolle. No, mihin aloille täältä voi valmistua? Täältä valmistuu sähköasentajia teollisuuteen ja rakennusteollisuuteen, tehtaisiin, jopa ihan vaikka perustusoman firman, niin niihin täällä tähdätään. Ammattitaitoa. Missäs me nyt ollaan? Me olemme Forssan ammattiinstituutin auto- ja kuljetustekniikan osastolla ja auto-osaston työsalissa. Mihin kaikki ammatteihin täältä voi sitten valmistua? Meiltä valmistutaan ajoneuvoasentajan perustutkintoon. Meillä autopuolella tehdään ihan asiakastöitä. Opiskelijat pääsee tekemään asiakkaiden autoihin korjauksia ja huoltoja. Missäs me nyt ollaan? Me ollaan autologistiikka-osastolla täällä ammattiinstituutissa. Ja meillä valmistuu yhdistelmäajoneuvon kuljettajia ja kuorma-auton kuljettajia ja varastohenkilöitä täältä. Missäs nyt ollaan? Ollaan täällä koneistushallissa, eli koneistuksen työsalissa. Koneen metalliala. Minkä takia just tänne Faille kannattaa tulla opiskelemaan tätä alaa? No, tämä on sellainen ala, missä on tekijöistöpula, että hyvin paljon tekijäpulaa ja sitten tarvitaan ympäri Suomea, mutta tietysti Forssassakin tarvitaan ja lähikunnissa työntekijöitä.